I mean, I'm a sick man, sir. I'll get help. Antenniverkon kanavien paikat vaihtuu. Näin me hoidetaan tää homma maaliin. Pian kiritetään siirtymistä HD-aikaan. Vapaasti katsottavat kanavat alkavat näkyä teräväpiirtona marraskuussa 2024. HD-kanavat löydät telkkarin kanavalistan kärjestä tai tekemällä kanavahaun asetuksissa. Tarkista televisiosi HD-valmius nyt, niin pysyt mukana pelissä. 1, 2, 3. So many great memories. It was legend. Only way you're allowed to hook up with her Dairy. Legendary. is if you marry me. Just promise me, no matter what, you will always be there for the big moments. Ensi silmäyksellä. Starilla. K-Marketista joulun osuvin valikoima. Plop. Pirkka miniluumutomaatti 99 senttiä rasia. Pirkka Clementtiini 249 1,5 kilon pussi. Sekä HK Aitonakki plussakortilla 299 paketti. Aktivoi myös viikon mobiilietusi K-Ruoka-sovelluksessa. K-Marketista, oman kylän kaupasta. Plop. Onko meillä pitkä reitti tänään tiedossa? Käydään Suomen jokaisen oven takana. Tää? Joo, siinä on meillä pitkä iltapuhde edessä, mutta tehdään monta ihmistä iloiseksi. No niin, muistat vaan, että tärkeintä on välittää. Sillä joulu ilman välittämistä on vaan tavallinen päivä muiden joukossa. Tutustu Ryobin OnePlus akkutyökaluvalikoimaan, joka toimii ainutlaatuisella Intellisellä akkuteknologialla. Kaikkiin kodin eri projekteihin. Niin sisälle kuin ulos. Ja paljon muuhun. Yli 200 samalla akulla toimivan työkalun valikoimasta löytyy Ryobi-työkalu kaikkiin tarpeisiin. Valioaura. Makuasia. Esa on taloushallinnon Grandmaster. Boom. Hänellä on mielestään homma hanskassa ja ihan hyvin on mennyt. Sakalaka. Niinpä Esa onkin vajonnut tyytyväisyyden valtaan. Hyvä, Esa. Ei olisi kannattanut. Tyytyväisyys saattaa tuottaa kohtalokkaita yllätyksiä. Valitse taloushallinto, joka pitää sinut ajan tasalla. Petvisor. Kotimainen Lotus Emilia. Välittämistä on, että arjen hetkissä on mukana vahvaa Lotusta. Lotus. Niin välität. Nyt saa toivoa. Joulu on laiva ja sinut on kutsuttu. Tallinksilja.fi. Hei, käyt sä siellä kaupassa? Joo. Hei, ota mut mukaan! Sittari, sä voit ostaa vaikka mitä! Mä oon iso raha! Sittari hoitaa. Ready for an adventure? You got that right. Let's go! Me Disneyllä pyrimme aina tekemään parhaamme. We need more. Joten auta meitä kehittymään. Ota puhelin, skannaa QR-koodi ja vastaa kysymykseen. Näin helppoa se on. Avaa puhelimesi kamera ja napauta linkkiä. Are we doing this thing or what?
You make me physically sick to my stomach. You know what, Stewie? If you don't like it, go on the internet and complain. Oh God, that is so my humor. Hello? What? Who's there? What's going on? Family Guy. Starilla. Wayland, I think what you're doing comes out of anger. Are you upset with Mr. Burns? No. Please, you're safe here. The things I've done for that hollow-boned horror show, that interview he did for Vanity Fair, I wrote all his answers. Like he would ever spend a weekend in Santa Barbara. I'm the one who loves... Fear not, my new best friends. I will take you on a tour of Springfield's finest establishments. Come on, let's go. It'll be joyous and raucous and other things. Are we gonna do this? Flirttailet sä? Sinä hommaat sen digiboksi aamuun mennessä, tai tämä oli tässä. Aika biisi on. Miss Farkku Suomi? Ei sattunut. Se oli vitsi. Tiedän. Se oli hyvä. Starin kotimaiset leffat sunnuntaisin 9. 126. First on the scene. Chlorine gas. Fall back! 911 Lone Star. Uusi kausi alkaa keskiviikkona 9 Starilla. Black Week Warm-up Jyskissä huipputarjouksin. Säästä jopa 60% valikoiduista patjoista. Säästä jopa 60% valikoiduista ruokapöydän tuoleista. Säästä jopa 70% valikoiduista kodin tekstiileistä. Tarjoamme myös 30 päivän hintatakuun. Jysk. Scandinavian Sleeping and Living. Esa on taloushallinnon Grandmaster. Hänellä on mielestään homma hanskassa ja ihan hyvin on mennyt. Sakalaka. Niinpä Esa onkin vajonnut tyytyväisyyden valtaan. Hyvä, Esa. Ei olisi kannattanut. Tyytyväisyys saattaa tuottaa kohtalokkaita yllätyksiä. Valitse taloushallinto, joka pitää sinut ajan tasalla. Petvisor. Fatser, kun haluat hyvää. Nyt saa toivoa. Joulu on laiva ja sinut on kutsuttu. Tallinksilja.fi. Valioaura, makuasia. Katastrofin tapahtuessa emme voi kuin kysyä, miksi. This whole disaster could have been averted. Tutkimme tärkeitä tapahtumia ja selvitämme kriittisiä yksityiskohtia. The Estonia is the worst peacetime disaster in Europe since the Titanic. Mitä tapahtui ja miksi? Katastrofitutkinta. Uudet jaksot sunnuntaisin 9 National Geographic. You're going to survive. You collect rewards, right? Everyone's looking for something. I'm a professional. All right, team. I need your help. Check this out. You know what the problem with you is? You're so damn interesting. Thank you. Let's get you home. Come on.
Tracker. Uudet jaksot tiistaisin 9 Starilla. It's time I took the Vindicators out of the equation. One, two, three. So many great memories. It was legend. Only way you're allowed to hook up with her Legendary. is if you marry her. Just promise me, no matter what, you will always be there for the big moments. Ensi silmäyksellä. Starilla. Onpa komea lanttu. Ei, tämä ei ole lanttu. Mutta tuo nyt on ainakin porkkana. Ei, tämä ei ole porkkana. Eikä tämä ole lohi. No, mutta eikö? Miten niin? Tämä on joulu. Minulleko? Sinulle ja meille kaikille. Just say that Elisa's home connection is available to every home in Finland. Reilusti nettiä joka kotiin. Suomen suosituimmassa verkossa. Täydellinen paahtoleipä. Se on mahdollista vain, kun sen kehittämiseen panostetaan isosti. Ja isosti me Vaasanilla teemme. Uusi täysjyvä iso paahto. Täysjyvän hyvyyttä isosti. Elinvoimaa arkeesi. Minisan. Suomen aurinkoisin vitamiiniperhe. Taianomaisen joulunajan laadukkaat herkut. Yrttimaustettu kananpoika 4,99 kilo. Perunapaistos 3,79. Nämä ja muut ihanat juhlan maut nyt Lidlistä. Ai miksi kannattaa shoppailla Vintedissä? Koska lapset kasvaa hirmuvauhtia. Vintedistä löydät huippudiilejä lasten käytetyistä vaatteista, leluista ja monesta muusta. Etsitkö jotain? Osta se Vintedistä. Lataa sovellus. Fatser, kun haluat hyvää.